Kumlahasen puhe. Ei se kyllä. Ai kyllä se. Että ei se. Tai ei ne. Siis koksia ovat. Siskoksia. Ja nyt vaimoja ja siskoksia. Niin, että me ollaan veljeksiä. Joo. On paremmin olleet tarjoilijoita niin, ettei ne aivan toimettomana rakkaat. Niin, että ajateltiin, että laitetaan loma kyllä. Joo, niin, että on tarjoilija on valmiina. Että loma kyllä.